Ensin pitää sitä purkkia ravistaa näin ikään, että se kuula sekoittaa sen maalikkeelta. Ja sitten kun suhdetaan se näin, ohkaisee suhdetaan. Siinä lukee noita, ensin saatetaan silleen ohkaisen kerran, sitten annetaan se joku 5 minuuttia kuivuu sinne, sitten tätä ensin saatetaan. Sitten tota noin niin. Sitten kun lopettaa sen, niin kääntää alas sen purki ja antaa sen maalin tulla sitten reiästä, niin se ei kuivu se reiä suu. Niin se, jos kuivu se reikä tukkoon, niin sitten ei saa millään sitä pois. Ei kirveellä. Mä otan kirveellä. Eikä siihen kannata käyttää kuin yhtään. Ei silleen, että toinen maalaa toisella tölkillä toista poikkaa ja toinen toista poikkaa toisella tölkillä. Vastakkain siinä kohta, kun se sujahtaa vahingossa toisen päälle, niin sitten siinä toinen. Ollaan kohta kamppailussa, kumpi saa enempi toisen päälle maalla. Tuo se aalto jää maalaamatta. Sellainenhan se on, niin heitähän huusut pois.